Se on perjantai aamu. Kello 7. Vuoden viimeinen kuukausi alkoi. Nytkö se on taas se joulu? Vastahan se oli. Eihän siitä pitkä aika. Joka vuosi kun se on tulee aina yhtä yllättäen. Niin on. Aamu on aloitettu jo. Tää päivä siis niin. 3:30 jälkeen. Kävin jo yhden reissun tuosta linjalta hakemassa pavuja. Pavuja, kun ne tuota sen yhtiön tuota määrät tuli silloin viime kuussa, niin täältä, niin tässä pystyn loppukuusta ajamaan. Uusi kuukausi ja uudet kiintiöt. Ajella niitä pois, vaan tässä tuota heti tuli sormille vähän sen tuolla mäjeessä oli semmoisessa pikkuvastaisessa pidon siinä, niin minä tein siinä kuorta ja minä lastasin ajaminasta jo aikaisemmin pois. Mä tein tulevat siihen lissään. Lissään hakkasivat nyt, taidivat hakanneet. Niin samasta kohtaa tein kuormeen, enkä pannut tukijalkaan ja lukkoon tuosta. Minä tein sen verran jonto nousu, että ei se tarvitse. Olisi se pitänyt laittaa, niin sehän jalka lipsahti alta ja kuului naps, niin se sehän meni se nosturiteline taas poikki, mistä se hitsattiin silloin. Mitä tästä on aikaa? 2 kuukautta. Niin. Tää käyvä auto vaihtavassa tuosta tallilta. Laitan minä johtajalle viestin, että minä käyn hakkeen sen uuden Mersun siitä tallilta, kun ne kuljettajat luovuttivat sen, tai olivat viimein luovuttaneet sen auton pois. Se on tallissa seisoo siellä, niin pitää käydä sen hakemassa. Käyvät kuitenkin reissu viemässä reenaamassa mekaanisella 2-vipusella. Vieläkö sitä osaa? Ei se jää siihen perään se nosturi, se on jo myyty se nosturi eteenpäin. Niin. Ja Volvo vissiin, tuleeko se tänään vai? Laakuviikosta, miten se on? Oli en muista. Niin tämä saattaa olla, saattaa olla viimeinen kerta Kaania ohjaamosta tulee vilmiö, vai en tiedä miten tämä menee. Järjestys nyt. Osaappaat nähdä. Niin. Käyvänpä Mersulla yksi reissu tuossa. Ainakin yksi reissu ajamassa. Johtaja meni vasta 2 tuntia. Mitä sitä on aikaa? 2,5 tuntia sitten nukkumaan. En toki halu soitella, kun laitan vaan viesti, että minä käyn hakkeen. Käy hakemassa sen röntä sieltä. Eihän se sen kummempi homma oo. Se vaikka kerkesi talliin ajia, mutta ei se oo 2 tuntia kerennyt olla sen. 3 tuntia kerennyt olla sen. Ja eihän se niinkään pitkä oo saatana ollut siinä tallissa. Että se ei ole kerennyt alkaa sulaamaan isommin näkyy, kun on 10 astetta pakkasta. Tahtoo mennä niin kovaksi sitten jäät ja kaikki siinä, jos se kerkee.
mitä ikinä irtaan. Lomaetron muosta sinne. Semmonen lumipallo näkyy olevan jo ennestään. Mitä vilikasi aamulla sinne pihalle, kun potkin rattaata omasta kärrystä. Semmosta se ompi. Tilanteet muuttuu ja niiden mukaan pitää näköjään elää. Ei kehtaa ihan yhden kurman jälkeen heittää pois, kun tämä aamulla lähi sitä varten aikaisesti, mitä tämä kerkeää kuitenkin. Kolme reissua, jos ajaa vai ei maha tulla nyt. Jos lähtee merisulla, niin sehän menee jo reenatessa. Miten se pelaa koko laitos? Lähetään kahtelemaan. Minun kun alkaa eri pari leuvatta, niin sattuu. Helvetti, kun ei yhdessä meitä pysty. Ne on nämä aamu, kun alkaa siniseksi mennä tuo taivas. Meneekö tuota raskaita? Minäpä lattautumaan vielä näitä vehkeitä vääksi aikaa, kun minä tiedän, onko siinä minkäänlaisia laturisuus tai mitä latureita siinä on siinä mersussa, niin onpa ainakin akkuja ja mikrofoneissa ja kamerassa. Mä tror det är en postbil på väg genom här som ni vet. Kataa sitten lampa tuossa. Nyt ollaan jännä äärellä. Jännä äärellä, joo. Kyllä tuntuu jämäkältä tuota. Jämäkältä mersu tuommoisen 900 000 ajetun kanian jäljiltä. Kelema panna jo mennessä vähän santaa, että pelaako ne loovat ollenkaan. Tuossa on lastauskohta. Piti tuossa toista tuntia hallilla, niin istua ja verestellä, että mistä tapahtuu mitäkin, että ei ihan tuota. Ihan suinpää ala touhuamaan. Nosturia en ole kokeillut vielä, että miten se toimiiko se ollenkaan. Kai se toimiiko viime yönä ajettu viimeksi. Mitä tällä on ajettu? 14 400 kilometriä. Katsotaan vaan onnistuuko pitkällä akselin välillä niin poki ilmassa. Veivat. Kääntyykö tämä minnekin? Eihän se käänny, kun se on tuota. Otetaanpa uusiksi tuo kääntyminen, kun se metrin pukkasi keollaan sivuun. Siihen ensin. Oi, helvetti kun on RS.
vihainen liikkeeltä tämä retarterisysteemi, kytki härdelli häsmäkki. Sitten tänne. Ei mulla, eihän se sen nappi, pitää panna tuo ratti eri asentoon. Noin ja... Kääntyykö tämä samalla lailla kuin kani? Onko tämä mukaan näin paljon jäykempi kääntyy? Noin ja... Eläpä mene enempää. Helvetti kun hias tämä ohjaus. Ja tämä tästä kääntyy. Pikkusen se menee tuon vallin kärryhäntä on. Pehemyttä lunta. On se tämä joutusampi, tämä on tämä retarterilaatikko, kun se on se... Mikähän se on laatikko? Montako siinä on? 12 vaihetta, kun siinä on siinä. Mitkä noissa muissa versuissa, niin on saatana hittata vaihtamaan tämä. Hoi helle, tämä on monta kertaa nopeampi. Monta kertaa nopeampi. Tuliko sitä hiekkaa ollenkaan sitä luotosta? Oliko ne niin jäässä? Jätetäänpä siihen. Siitä pannaan. Pumppu pyörimään ja isolle puolelle ja... Eiku, mistä se pantiin? Tuosta pannaan kierrokset. Nyt voin sanoa, että tulee hauska. Nämä jouset tuota. Jouset alas. Nivoreglaringi pois. Pannaanpa takaisin ne työkierrokset. Vielä yhden kerran. 800. Tuliko se yhtä hiekkaa? Kyllä katsi jotta ripotteli. Jaha, millähän vivulla se tuolla levittää? Tuosta laskee. Mitähän nämä kaikki on nämä liikkeet? Hyttä on tuossa. Tuo varmaan teliin. Tässä on kääntäjä. Ja tuossa on teliin. Joo. Tuossa on kääntö, eli tuosta lähtee, tuossa pitää olla nosto. Ja väärinpää. Väärinpää on laitettu. Huomi nousee, kun vippua työntää ylös.
Kumpihan näistä on pankosiirto? Ala-alohko vissiin karat oli tässä tuota... Vähän pienet, kun ne tuota... Tuot. Hittosti liikkuu. Näkkeekään tältä mittaan läpikö tämä on. Tässä ei ollut ressua tässä. Vittu, sopiiko tänne? Annanpa paha kattua. Mistähän se hyttä nousi? Onkohan ne ohitus katkaisija? Tuosta. Miten tämä on? Eikä helvetti, mä oon kääntynyt niin ihme asentoon. Mä en tällä... Jaa, samuuten kuin minä nuo... Pimppivalot tästä. Mennäänkö tässä kooran kääntökin väärinpäin minun tottumuksiin nähden. Oi kauhea, minkälaiset vivut tässä on. Ei näitä pitää käykää tällä pysty tekemään kuorumman. Hää mulla... Milloinhan minä olen viimeksi tuota... manuaalikoneella lasta. Siitä on kohta 2,5 vuotta. Puolitoista vuotta sitten keväässä. Ei oikein ajatus pellä, kun meinaa tuota sormilla alkaa tuota... Mennään valoja päälle, että näkee jotta. Mä ennen sitten ruuvanko ressun tuohon, vaan sitten muistin minä, että se oli perkele myyty tämä nosturion. Kehta alkaa enää tuossa. Vaakaa en ala edes testaamaan vielä. Tärkeintä on nyt saada vaan puut kyytti. Puut kyytti. On tämä jotta ihan kauheeta tämä mekaaninen 2-vivu.
Nyt se sattui kyllä semmonen roikkukourallinen, että pyssyköhän nuo niin pitkään tuota kourassa, että saavi kyytti. Eiku niin, polokimellähän se pitää kouran aukasta. On tämmöselle, jos pitäis töitä tehdä, niin ens töksen kyllä jotkut vähän vipujen liikkeitä tuota on pakko saada lyhyemmäksi. En tämä kun ei kouraa niin toiseen suuntaan, niin seinää ottaa vipuun kiinni. Se oli käsi estunen välillä. Onko näissä mukaan nää saatana isot liikki? Oikeasti ei muista en. Tulisi vaan mahdollisimman paljon tästä puita, niin ei tarvitsisi tuolta päätiltä alkaa ottamaan. Kylläpä sekoittaa nuo polokimet tätä touhua melko tuota ruhtinnallisesti. Tottunut jo siihen ajatukseen, että puunosturi ei tarvii polokin. Muutenhan liikkeethän on muuten samoja. Sähköohjatus se on. Siinä ei tarvi polokimia polokki. Tuo on tuo vaaka. Mikähän tuolla vaakalla? Sammutetaanpa tuo vaaka tuosta. Miten se vieläkin voi piipittää, vaikka on virtu? Mikä te piipittää? Soipinko mulla päässä? Saattaa kyllä senkin tehdä. No, oliko ne vähän turha iso kohta. No, eläpä. No, tipaappa nyt Johannes. Miten ne saatana on tässä koralla? Kaikki on tyveet tänne. Videosta ei saa kyllä varmaan mitään selvää, tuon tollasii on sen näköinen. Mä en tiedä, miksi ne ei oo tähän ressua laittaneet, kun ajaa nekin.
sitten reilummin käyttää poliinia. Sitä on varmaan laittava enemmän tuota renkaatakin enemmän. Tasoittuko ne yhtä? Laijalle. Mikähän vipu se on sitten, millä se pelaa tuo? Tuossa on panko siinä. Onpa tosiaan hittaat nuo panko. Jaa, tämä on tämmönen malli, että se on tullut puolessa välin kärryä, on takaa nippukohta. Oma kärry on semmonen. Ne tulee tuohon nokaan ette. Ei, mulla on kyynärpäät on takaseinässä kiinni. Missähän tämä on ollut tämä nosturi ennen? Tällä pitkäkätinen pysty tekemään saatana. Tää on ihan palakkatyötä tämmöisillä vippuilla, herranen aa. Oho. Miten se tuota... Niin, kun on takana, joo, pitemmät tolopat, joo, kyllä. Kun se on niin matala perä tässä puudessa läpin kärryssä, niin joo, kun minä ihmettelin, että se valehteleekö mulla silmät vai ei. No, kokkelehan kääntöä Joonis suuntaan. Joo, kun se laskee tuonne, kun eihän se tuo kärryn perä ole kuin munien korkeavälle asti. Nehän kestää olla tuota... Pumpele, en oo vaan ihan 10 senttiä pitemmät, oli 5 senttiä pitemmät. No.
pitääkö se tasata, perkele on se. Jaa, eipä se tarvitse paljon tasatakaan. Tasamittas. Suunnilleenkaan vaaterissa. Tässä on itse asiassa se minun vanha koura tuosta, mikä mulla on tuon nosturin kanian perässä. Se puslitin silloin kesällä se. Puslitin ja otin sitten sen kanian paikalleen. Mitä sitä, jotta sitä odoteltiin, jotta sylinterin tiivistetä. Joo, ja se piti lähteä sitten ajoon, niin se minä tästä otin sen kouran sitten. Niin. Ei tämä kato ihan. Hyvä koura siinä mielessä. Vähän liian iso. Just semmonen kääntää ristirankkelin puita. Eikö melko vakkaan näköistä työskentelyä? Herranen aika. Onneksi on mehtahaara tämä, niin ei kyläläiset ole kahtomassa, että mikä täällä tolskaa. Julumasti ekstet soipi. Oppa, eläpä työnnä kovin levälle niitä puita. Saavi yhdellä nostolla ne siltä pois. Tämmöisellä, kun vähän edes tämmöisen yhden kuorman kun saanut puoleen väliin tehtyä, niin tulee vaan välittömästi mieleen se, että miksi ei vaan mekaaniset nosturit voi olla vain nelivipussit. On se niin helppo semmoisella, kun tehdään ja kun ne liikkeet on kuitenkin kutakuinen, tai vipujen liikkeet kutakuinen, niin joka merkillä saman pituuset. No, miksi se tuolta jääpi noin ylös? Joo, ei ole ollenkaan semmonen hipistely.
hipistelyä varten. Tämä kone. Tämmönen varma kourallinen. Ei tätä kun ei saa kouraa kääntymään, kun ottaa vipuun seinäänkin. Onneksi pyörähti tuonne toiseen suuntaan. Ei helvetti. Onneksi on päivä niin pitkällä, että ei kehtattu. Enää lähteä tämän jälkeen tekemään. Mitä oli tulla hakemaan. On hirveä laitos. Ikkunakin niin huuru, että nää itekään mittaa kohta. Ei tätä kyllä enää muutenkaan. Tuossa on tuota toppari. Onko täällä... onhan täällä kuluma ikkuna auki. No lähtisi nyt tuo huuru vähemmäksi kuitenkin. Tämä on justiinsa tämmönen tämä iso koura. No tämän näköisiä. Tämä on niinku sillä vanhalla Keslan, samalla lailla kuin vanhan Keslan kouralla, sillä punaisella, kun lastasi silloin aikanaan, tai Foresteri, hän se silloin oli. Samalla lailla ristiin kääntää nuo puut. Ja minä luulen, että se saapi alkaa kohta olemaan. Minä olen tuonne vähän tähän. Työnnetään tolleen sievästi. Eka. Ei helvetti. No, nyt vaan siihen malliin, että ne pysyy kyyvissä no puut. Seuraavaan nippu. Seuraavaan nippua kiitti. Joo, ei oo tuota taas päiväiseen työhön, ainakaan meikäläisille tämä tämmönen nosturi. Ja totta ihan, että vähän aika käänti. Tuonne laittaa, mitä vielä laittaa tämän kettinkin, mistä minä löydän. No, jäänyt nyt Johonissa. Noin. Millä napilla se lähti? Tuolla se vissiin liikkuu.
Nyt se. No joo, minäpä tuota nostelin tämän valmiiksi. No niin. Niin minä panon mikrofoni tuohon. Semmonen rytöllä jää siitä tuli tuosta kuormasta. Mitähän mulla piti tehdä? Ihan ajatus mukaan. Panna tuota... jouset nousemaan ja valaamaan. Saa nähdä mitä se painaa. Painaa mitä painaa. Painaa mitä painaa. Oh. Melkoinen surina kuuluu tuosta voimalinjasta. No. Onko tämä on? Kuinka paljon tämä oli matala? Se joskus mä ajattelin mitata tuota. Mitata tuota korkeutta. Kurmatilan korkeus on just sen navan kohdalla. Navan kohdalla. Siinä on nuo tumma optiikka. Tai tummalasiset on kaikki valot tässä. Nämä kaikki. No nuo ei, nuo kylkivalot ei oo. Mitkä on tuolla rungossa? No, tulee nyt. Eikö se tule? Niin väärälle puolelle. Väärälle puolelle talottaa. Tähän tässä on nämä. Nämähän. S10i. Eli toisin sanoen alukaari Eagle. Alukaari Eagle tänne mä on. Missä on kiristäjä sisään. Noin. Älä huoli. Kokeillaan mä miten se tuota lähtee tästä. Ei oo kukaan kaipailu. Miten se tässä saa sammuksi? Vai se oikealle päin? No. Oikealle päin. Pumppu oli tuolla. Käsijarru tuolla. Mistä ne saa ne painot nähty? Oliko se informaatiosta? Tuolta nuo akseli. Miten se sehän pitäisi lähteä tuota? Oi vittu, panna mä tuota.
Antaako nyt se antaa kuulla? Se on vissiin, kun se kumi on, niin tuota... Uus sinne, että se tuota... Tai visuu sen väliin, niin se ei. Sieltä ei paljon tuu. Panna mä tähän puhtaalle. Vähäs. Minkä verran se antaa tuota materiaalia. Kyllähän te jotta tiris. Tuntuu se vähän kovaa kyytiseltä kuin tuot rautakeula. Jaa, ne huuttaa kierrokset 1600 saassa. Ei oo tottunut näillä ajamaan näillä matala vejätysmoottoreilla. Extra laittia päälle, niin näkee noita reunoja. Onhan se aina uusi, on aina uusi. Siitähän ei pääse mihinkään. Eri jämäkkä. On vielä paperit on sängyssä ja sitten on tässä nyt vänkärin penkkikin on tuota premium jakkara pitäisi olla samalla niin kuin tämä kuskin jakkarakin. Peikesi suusta. Mitä siinä on? Onko se mikrota täällä ylhäällä? En olisi kahtonut. Pitäisi olla ainakin. Ja sitten tuota jääkaappi on tuossa. Sängy alla. Katsotaan mitä se tuo kärry painaa, kun se ei tuota... Mersussa se on peli, että se ei näytä tuota. Tääkähän tuo mukaan paikka. 20-30 ton. Kai se vittu. No sehän näkyy tehtävä. Tästä on niin paljon matkaa. Ei isoja miinuksia tule. Ihmeellisesti ääntää tuo laatikko. Jaa, se on ekonomia. Eikö off-roadin nimeksi tullut tässä automaatilla tuo semmoistakin poveri taitaa olla siinä toisessa lootassa. Voiko se, minä en tiedä miksi ei ole manuaaliasennolle, niin ei ole tuota mitään eri nopeusalueita tule vaihtamisen. Se vaan on tuo manuaali. Automaatilla on off-roadi sitten ja ekonomia.
vähän erikoista. Missä täällä oli piirturin tievotko? Annapa se tuohon näkyy. Tää tänne näkyy. Penkinkytyntä ihan taka-asento, niin se leikanoja on pystysuorassa. Nyt varmin kyllä. Takki päällä painetaan menemään lähitystä hallinta, niin ei muuten ei sovi istumaan kyytissä. Kuihan tässä on tuota reuna liki. Reuna kuin lähellä tuossa. Uskalla mennä oikein. Siinäpä se on. Minäpä lähden tuota jatkamaan harjoituksia. Perjantai viimeiset hitaat kuuluu. Kylläpä se saatiin tuota kuormakipaattua. Kuormakipaattua, joo. Persen vaakalla rätkäsin 74 600. Se oli just eikä melkein se kuorma. Harvo se sattuu kylmiltään noin nätisti. Katoa, siinä oli lastarikuskillani huoltohommat menossa. Näkyy touhua hallin kuppeli. Semmosta. Oh, se vähän eri jäykkä ohjattavuudelta ja muuten tämä se on vaan tämä istuhomma, niin tää tuo sänkynosta se nousee tuota, nousee 45 asteen kulumaan tuohon taakse, niin nostaa tuo sänky pystyyn, niin saapii tuossa leikanoja. Tämä on aavistuksen verran niinkö liian lähellä. Tämä on, ei oikein saa niinkö mitenkään semmoista kunnon ajoasentoa. Ja sitten kun se on niin selkänoja on niin pystyssä, niin joten niin jalkakaasulla kun aija, niin tulee täältä nivunen kippäksi ja lonkka tuosta. Sen huomasin jo silloin kun ajoin kamerapeilimersulla. No, samanlainenhan tämä on, niin eihän tässä ole mitään muuta eroa kuin vaihelaatikko ja isompi moottori. Muutenhan nämä on samanlaiset vehkeet. Mutta ei se mikään huono ole tuota aija, kyllä tämä on ihan tälleen savi. Pitää vaan ratista kiinni. Ei tarvi ajaa niinku rekkakuskit Suomessa ohjelmassa. Valtatietä painetaan tälleen näin menee. Tälleen niinku normiolosuhteessa. Sitten kun uri helvetin herkkä haistelemaan uri.
Minä en tiedä, johtuuko se rattaasta vielä vai mikään, mutta jotenkin tuntui, että se kuormannin kanssa se niin äkkiä kyllä haisteli jokaisen uraan, mutta ei tämä nyt tyhjänä niin ole paha. Niin paha on, mutta melko lailla se nyt kiinnossa urissa kuorman kanssa. Eikä mulla kyllä sattunut mikään hirveä etupainoinen kuorma, minä tiedän kuin hyvin ne pitänyt akselipainot paikkaan, kun oli 9.7 ja oliko se 7.5 se oli riteemi. 18.25 ja no sillä oli jäävi joku 7-8 tonnia etuakseli. Eipä sitä tiedä, ei ollut erillistä tai erillään ei pysty painoja kahtomaan tuossa tehtaalla, kun se on se uusi vaaka ottaa vaan kokonaispaino siinä ei näe erikseen kärry ja aaton paino. Eipä tätä tiedä, vaan aika hyvä, takapää oli kyllä hyvässä painossa. Se on Ouvolla autolla, kun lähtee ekaa kertaa, niin se tahtoo olla, että se ainakin mulla on ollut, että se tulee liian etupainoon. Ei tiedä, miten se pitää lastata, niin se on melkein helpompi, kun se laittaa ensin etupainoiseksi sen kuorman, niin eipähän ainakaan eturattat ja ilmat. Semmonen, mutta se kun alkaa hämärtämään, niin heti ensimmäisenä pistää silmään kyllä nuo laaserin lisävalo. On kyllä melko onneton valoteho noissa. Mä näyttääkö nuo vaan liian ylös. Onko nuo jotenkin semmonen viuhkamainen, että ei oo mitkään siinä Scaniassa ne seekkerit, niin helvettinenhan tuosta nokaa eestä asti, niin muutama 100 metriä valkoisena tuo tie. Mitkähän ne on nuo laaserin valot tuolla katolla. Sitten on laaserin nuo. LED-paarit tuolla alla. Pikkuset semmoset, tuommoset ja ne on melko korkeat. Ja pysäytän mä tuohon pysäkille, niin kahtamaan vähän semmoista ulkoa päin. Pysähtyykö tämä estää, kun tämä on liukas. Pitäis katse. Tarkkaan lumiin pinnalla pysähtyy. Rommelin tähtihän siinä on. Mitkähän ne on nuo laaserit? Taitaa olla vähän ylöspäin näyttää. No sillä ne on. No ne on vähän niinku takakenossa näyttäis ole. Sitten mitkä ne nämä onkaan malliltaan. No. Semmonenhan se on. Tuohon on sattunut näkkiä valakoneen kylkivan. Se on melko matala tuo kärrympäri. Runkopalakki on. Pikkusen on vehkeen yläpuolelle tuo. Vyön kohdalla. Pikkusen vyön alapuolelle. Ja minä olen semmoinen 108, mitä minä olen, 6 minä olen pitkä. 187, 186. Niin eikö se ole silloin joku 90 senttiä, mitä se on tuo kärrympäri.
Niin perkele, nehän on tosiaan. Vanha ajan jarrut tässä kärryssä, niin nehän pitää kahtoa tänne. Ei jää tuota sutti. Minä en ollenkaan rumpujarru. Miehiä tai henkilöitä tänään päivänä. Sen huomaa heti tuossa jarruttaessa, kun joutuu sen auton jarruttaa, kun mitään kärryä. Siinä on huomattava ero. Kato, joku hurja on lähestynyt. WhatsAppilla. Kerkee videon laittaa. On varmaan joku härski video, kun armeija kaveri tuolta Kemijärveltä laitellaan aina noita, niin ne on semmosia, että ei pitää julkisella paikalla, niin ensin volumet laittaa pois ennen kuin aukaisee viestin. Tiedä mitä sieltä tulee. Ei tarvin posket punaisena olla jossakaan vain jonossa. Semmonenhan se on, joo, tilanne. Kyllä kai se varmaan. Nää luulen, että kun se löysä sen nosturitelin, niin me irratellaan sen nosturi sitä telinnestä tossa vankereetta. Autolle ja nosturille, siis, tämän auton tälle nosturille ja sitten Scanialle, niin on sovittu jo kaupat. Ne lähtee milloin me halutaan vai? Niin minä käsitin. Ne se on vain puhelinsoitosta kiinni. Ne lähtee pihasta. Pitää tällä kokeilla tuota varmaan alkaa ajamaan, en tiedä. Pitää vielä neuvotella, että mikä se on suunnitelma. Ei tämä ole niin minun kokoiselle ihmiselle, niin ei missään nimessä mikään semmoinen unelma. Unelmakoppi tämmönen. Semmonen. On se mukava, kun on lamppuja kanijassa, kun siinä ei ole mitään ylimääräisiä valoja. On se eri mukavan näköinen. Ei ole ihan mustaa nuo kyleet tuolla. Näkyy vähän tuota tietäkin. Tää on tainnut tiehen heijastanut sivuvalot tuossa. Pikkusen noissa on semmonen liian viuhkamainen valo on noissa lasereissa. Se menee niinkö tuossa se. En mä tiedä, näkyykö se kameraa nyt oikein se. Mutta tota, liian semmonen viuhkamainen. Liian semmonen kappea on tuo keila kyllä. Oi. Strömstallari, millä navilla minä, miten minä osasin häviä, eikö nyt tänne sitten? Tää noita ledipaareja vähän säättää eri asentoon. Liian lähelle näyttää tuohon, niin häkki siliin. Semmosta. Se on joulukuun ensimmäinen päivä, niin sehän pitää käydä tuota valtion liikkeestä melkein joulukalenteri hakemassa. En tiedä milloin tulee tuota ulos tämä, varmaan lauantai sunnuntai tulee ulos, niin minä luulen, että niitä on 6-17 luukun kohdalle on avattu jo.
kalenteria luulen, niin saappaat nähdä. Aurinko kääntyy pois. Joku hurja tällä kävelee. Onko se postiautosta jäänyt tänne? Se on käynyt. Kirkolla käynyt. Onko se maitotilipäivä ollut ennen aikaa? Maitotilipäivänä lähdettiin kirkolle, niin hän piti käydä hankkijalla istumassa käydä. Erikoisrehusäkkejä ostamassa ja mitä sitä kaikkea siltä ostettiin, kun se käytti. En muista, sen verran penska oli. Monesti oli peräkärry perässä, missä oli lisälaijat meille, korkeat vaneerista tehyt. Kutteria käytti jo hakemassa tuolta. Pölökyn sahalta. Tai höylältä. Lehmille kuivikkeeksi. Eli kun ääni tässä minun mielestä on erilainen. Helvetti, kun menee suoraan, kun niin hittaasti kääntyy. Helvetti, kun kanijalla tarkkuu varttikierroksen pyöräyttää rattia, niin se on ihan menossa tänne. Semmosta.